Matkan päässä Kiteen keskustasta sijaitsee kaupungin legendaarisin urheilupyhättö. Kiteenjärven rannalla sijaitseva rantakenttä on toiminut Kiteen Pallon kotikenttänä seuran perustamisesta eli vuodesta 1990 lähtien. Pesäpallon arvoottelut rantakentällä on pelattu vuosina 1996 sekä 2006. Kentän katsomot ovat pääosin puiset. Katsojakapasiteetti kentällä on 5000 katsojaa. Myös tulostaulu huokuu vanhojen hyvien aikojen henkeä. Tulostaulun hyllyltä on useampikin kiteeläinen pesisjuniori seurannut esikuviensa otteita. Rantakenttä on nähnyt paljon. Finaaleja kentällä on pelattu 6 kertaa. Menestysvuosien takuumiehenä hääri yksi kaikkien aikojen pesäpalloilijoista, Pasi Pirinen, jonka tilastot ovat ansaitsemallaan paikalla rantakentän lehtereillä. Legendoista puheen ollen maininnan arvoinen on totta kai myös kakkospuolen kuuluisa Leppä, johon kilpistyi Nurmon Jymyn mestaruushaaveet vuonna 2005. Lyönnin sattuessa sopivasti kohdilleen kakkospuoleltakin on mahdollista lyödä läpi.